Hei, mä oon Metsälintu Kokoteatterilta ja toimin norminäytelmässä koreografina. Mä oon syntynyt vuonna 1971, eli sama vuosi, jolloin Suomessa homoseksuaalisuus poistettiin lopultakin rikoslaista. Rakkaat ystävät ja kylänmiehet, tulee vielä aika, jolloin me ei tarvita mitään Pride-viikkoa muistuttamaan normaaliuden kaikista värisävyistä. Mutta siihen asti ihanaa Pride-viikkoa kaikille. Jani Toivola tässä, moi. Mä oon mukana ensi syksynä Kokoteatterin norminäytelmässä ja haluan toivottaa teille kaikille ihan mielettömän ihanaa Pride-viikkoa. Tänä vuonna esille nostetaan erityisesti saavutuksia, historiaa, tekoja, ihmisiä ennen meitä. Olkoon se historia uljas peili meille myös kohti tulevaisuutta. Ihanaa Pride-viikkoa kaikille. Juhlitaan, nautitaan, ollaan ylpeitä itsestämme, omasta tarinastamme, yhteisöstä. Ja muistetaan, että Pride olkoon läsnä joka päivä. Moi, mä oon Ellen. Mä oon valosuunnittelija norminäytelmässä. Ja mä halusin vaan sanoa, että olkaa ylpeitä siitä, keitä te ootte. Moikka! Mä oon norminäytelmän kirjoittanut kirjailija Marja Niemi. Ja mä haluan toivottaa teille kaikille ihanaa Pridea. Kristos no boy! Mä esiinnyn tänä syksynä vuoden lopulla norminäytelmässä täysin normaalina ihmisenä. Tai ainakin esitän sellaista siinä. Ja halusin toivottaa kaikille hyvää Pridea. Nyt on Pride. Ei mulla muuta. Pitäkää huolta toisistanne. Ottakaa närästyslääkettä, jos syötä tosi tullista ruokaa. Teijalaisen Anna tässä, moi. Mä oon norminäytelmässä ohjaaja. Ja toivotan kaikille oikein hyvää Pride-viikkoa. Täällä Petriikka. Ensi syksyn norminäytelmässä näyttelevä toivottaa kaikille hyvää seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen oikeuksien viikkoa. Ihmisoikeudet mielessä tänään, huomenna ja vuoden jokaisena päivänä ensi Prideen asti.